Kennättää tähän palloon kyllä hyvin. Matala pallo tulee sinne maalivahdille. Nyt on pallo hyökkäyksen päätteeksi. Ja Honka johtaa lukemin 1-0. Mallailemaan, että minnekä puskeinen pusken takanurkkaan kohti. Veikkausliiga on täynnä tulevaisuuden tähtiä. Me ollaan Akselin kanssa täällä Next Gen tarkkaamossa pohtimassa sitä, että ovatko nämä vain tähden lentoja vai pysyviä staroja siellä jalkapallomaailman taivaalla. Muotoillaan vaikka näin. Aksel, meillä on tänään Niklas Pyyhtiä tarkkailun alla. Mitäs kaverista mieltä? Pyyhtiähän teki viime kaudella jo läpimurron Tepsissä 17-vuotiaana. Ja se on aika kova juttu jo. Kovin niin kuin eteenpäin pyrkivä fyysinen keskikenttäpelaaja kyseessä. Kiva kuulla, eli sulla on dataa. Kyllä, näin on. Kuten aina. Hyvä, hyvä. Hei, mennään kuuntelemaan, mitä Niklaksella itsellä kerrottava itsestä. Niklas Pyyhtiä, 17 vuotta ja keskikenttä. Junnuna aloitettiin pelaamaan kavereiden kanssa ja siitä ihan harrastuksesta lähtenyt kehittyä. Messi. Varmaan vanhemmat. Vasen jalka. Puolustaminen ja sitten pallottomana sijoittuminen. Varmaan vasen jalka taas. Lyödä kunnolla läpi liigassa. Jossain ulkomailla kovassa sarjassa isoja minuutteja. No unelma päästä joskus pelaamaan sinne. Mestarien liiga. Pimeä. Nikke on myös siitä erikoislaatuinen nuori pelaaja, että meillä on jo vähän dataakin hänestä Veikkausliigasta. Kyllä. Miltä se näytti viime vuonna Tepsin paidassa? Viime vuodella Pyyhtiä teki debyytin liigatasolla miesten peleissä. Suoriutui itse asiassa todella hyvin iäkseen. Varsinkin näissä niin kuin luovissa kategorioissa niin oli erittäin hyvä. Yleensähän puhutaan siitä, että varsinkin niin kuin ekalla kaudella niin se niin kuin pelatut minuutit on se niin kuin kaikista tärkein mittari. Mutta kyllä mun mielestä tässä on jo indikaatioita siitä, että voi olla aika hyväkin pelaaja kyseessä. Puhutaanko jopa supertalentista? Ajattelin, että meillä on viime vuonna ollut Next Genissä Nathan Skyttä, joka siirtyi nyt Toulousein organisaation Ranskaan. Onko Nikessä jopa samoja viboja? Se on mun mielestä hyvä vertailu, mutta ne on tosi erilaisia. Skyttähän on enemmän tällainen niin kuin viihtyy pienissä tiloissa, todella teknisesti taitava, haluaa niin kuin enemmän semmoinen kymppipaikan pelaaja, mutta Pyyhtiä on enemmän ehkä kasipaikan pelaaja, niin kuin aloittaa vähän syvemmältä, pystyy sillä niin kuin juoksuvoimallaan osallistumaan hyökkäyksiin. On ehkä vähän aikaista niin kuin puhua saman tason talentista, mutta kuitenkin niin kuin nuori pelaaja, joka jo nuoressa iässä pystyy olemaan vaikuttava pelaaja liigatasolla, niin onhan se tietysti tosi kivaa. No mites me puhutaan Niken ominaisuuksista? Mikä hänestä nyt tekee hyvän sitten pelillisesti, niin mikä hänestä tekee talentia? Hänellä on hyvä syöttöjalka, hänellä on hyvä potkutekniikka, hän on todella niin kuin eteenpäin pyrkivä. Tässä meillä on kaikki alle 18-vuotiaat pelaajakaudet viime ajoilta. Ja me ollaan tässä nostettu nyt sekä Pyyhtiän edellinen vuosi ja sitten Nathan Skytän kaksi edellistä kautta. Eli tässä niinku tarkoituksena on osoittaa, että Pyyhtiällä niinku näissä luovissa tilastoissa on jopa Skyttään verrattuna on ollut tosi kovalla tasolla jo. Joo. Ja tässä itse asiassa on sitten vielä laajempi vertailu sitten samanikäiseen Skyttään. Tässä huomataan ehkä, että Skyttä on niin kuin monipuolisempi hyökkääjä, eli pystyy enemmän ehkä niin kuin sillä jalalla viemään palloa eteenpäin ja parempi niin kuin myöskin 1v1 tilanteissa. Mutta varsinkin jos sulla on sellainen pelityyli, että sä pelaat tietyllä tavalla keskikentän pohjalla, mutta sä osallistut tosi aktiivisesti hyökkäyksiin, niin kyllähän se niin kuin väistämättä jättää tosi paljon aukkoja myös puolustukseen. Meillä on itse asiassa tästä myös grafiikka, missä nähdään Pyyhtiän tyypillisemmät syöttösuunnat edelliskaudelta. Täällä me ehkä pystytään enemmän niin kuin näkemään sen, että missä päin hän liikkuu ja miten hän liikuttaa palloa.
niin aika laajalla säteellä kuitenkin osallistuu peliin niin kuin monessa eri vaiheessa. Nikke on pelannut myös nuorissa maajoukkueessa, eli se on tuolla myös liittotasolla tunnistettu, että lahjakkaasta pelaajasta kyse. Kuunnellaanko Mika Nure Nurmelan maajoukkueen valmentajan kommentit? Yes. Ehkä yllättävää on se, että kuitenkin Tepsissä 17-vuotias poika omassa kasvattajaseurassa olisi voinut jatkaakin. Ja tekee valinnan lähteä Honkaan, joka on yksi isoista seuroista Veikkausliigassa. Mutta näyttänyt kyllä sen, että niin kuin ei huimaa. On ottamassa pelipaikan Hongan avauskokoonpanossa ja tullaan erottamaan hänen vasen jalkansa. Se on erikoisominaisuus. Se on semmoisia ominaisuuksia, mitä myös ulkomailla seurat kattoo. Sulla totta kai täytyy olla peruspelaamisen osa-alueet kunnossa. Mutta sitten jos sulla on erikoisosaamista, esimerkiksi vasen jalka, vahva erikoistilanne pelaaja, niin mikä seura on semmoinen, joka ei semmoista pelaajaa haluaisi? Tulevaisuudessa Niklas Pyyhtiä voisi olla dynaaminen keskikenttäpelaaja, kasipaikan pelaaja, box-to-box-pelaaja, hoitaa puolustusvelvoitteet, erittäin vaarallinen hyökkäyspäässä, myös erikoistilanteissa. Tämän tyylistä pelaajaa ehkä nykyhuhkeissa on. Lähimpänä hänen pelaajaprofiilia on ehkä Joni Kauko. Potentiaalia on valtava. Kaikki eväät tehdä laadukas kansainvälinen ura on iso. Seurajoukkueessa korostuu tietenkin verrattuna maajoukkueeseen se, että siellä ollaan niin kuin joka päivä niiden pelaajien kanssa tekemisissä. Ja se on tosi pitkä se niin kuin sesonki, mihin päävalmentaja sit valitsee ne pelaajat. Ja siis musta olisi aika kiinnostava kuulla, että miten hänet on otettu vastaan. Meillä on Tapio Heikkilä, hänen mentoripelaajana tässä, voidaan sanoa näin. Yksi Hongan kokeneemmista pelaajista, joka antaa vähän kommentteja. No niin, morjes Tapsa! Moro, moro! Sä oot paljon nähnyt ammattilainen, kokenut Honka-pelaaja. Kerros oma näkemys tosta, että miten Nikke on tullut tohon teidän joukkueeseen mukaan. Nikkehän on tosiaan tällä hetkellä Turulahja espoolaiselle fudikselle. Nikke on mun mielestä tullut tosi vakuuttavasti sisään, ihan niin kuin minkälaiselle reisenssille hän tuli sisään. Mitä sä kuvailisit hänet pelaajana ihan niin kuin... Mitkä on hänen niin kuin sun mielestä vahvimmat ominaisuudet? No siis ehdottomasti hyökkäävä keskikenttäpelaaja on mun mielestä hänen niin kuin se ykköspositio kentällä ja mun mielestä niin kuin sen lopputuotteen niin kuin maestro. Mites sullakin on jonkun verran uraa takana ulkomailla? Onko Nikessä niin kuin sitä samaa tietynlaista potentiaalia myös pelata ulkomailla ja mihin sä luulet, että se niin kuin potentiaalisesti riittäisi? Joo, tosi hyvä kysymys. Se on ehdottomasti on potentiaali, kun puhutaan kuitenkin vasta 17-vuotiaasta pelaajasta, joka on jo nyt niin kuin Suomen pääsarjassa ottamassa niin kuin sitä seuraavaa steppiä. Et meillä niin seuraava steppi on niin kuin alkaa tuossa meillä ottaa niin kuin johtajuutta jo noinkin nuorista iästä huolimatta. Niin. Hyvä, oikein viisaita sanoja. Kiitos paljon. Kiitos. Tapsa tästä. Kiitos, tämä oli kunnia. Yes. Hyvää kauden alkua. Se voi tietysti olla niin kuin vaikea paikka nuorelle pelaajalle tulla tällaiseen niin kuin ympäristöön, missä on tosi niin kuin tarkkaan ohjeistettu. Hienolta näyttää siinä mielessä, että hän on nopeasti sopeutunut siihen ja ottanut siis paikan, pelipaikan. Se kertoo myös valmentajan luottamuksesta. Kyllä, ehdottomasti. Ja kuten todettiin, niin Hongassa se ei ole aina ihan ilmiselvää, että näin tulee tapahtumaan nuoren pelaajan tapauksessa. Että kyllä siellä on usko kohdillaan. Mites Nikke tuosta suoriutuu tänä vuonna ja missä sä näet hänet 5 vuoden päässä? Ei ainakaan pelaa Englannissa. Mä oon taas eri mieltä. Koska sinne on niin vaikea päästä nykyään. Toi on perseestä, koska mä olisin nähnyt Niken championshipissä 5 vuoden. Mä olisin sanonut sen. Hän pelaa jossain... Mut sano vaan, jos joku sarja pitää kuitenkin lyödä lukkoon, niin mä sanoisin, että Pyyhtiä pelaa 5 vuoden kuluttua Tanskan Superliigaa. Selvä. Mä pysyn siinä championshipissa siinä tapauksessa. Okei. Katsotaan sitten. Katsotaan kuinka äijän käy. Hei, kiitos paljon taas Aksel. Kiitos. Povataan Nikelle hyvää tulevaisuutta. Veikkausliiga on tähtitehdas. Seuratkaa Veikkausliigaa, seuratkaa Niklas Pyyhtiä. Kiitos paljon.